Morjes vaan ja hyvää lauantaita kaikille. Mä en ole pitkään aikaan tehnyt yhtään taikatemppua. Ja en tiedä, teenkö nyt tänäänkään, mutta kuitenkin aion esittää melkein valmiin taikatempun. Taikatempuissahan kuuluu mulla olennaisena osana siihen se harjoittelemattomuus ja hosuminen. Taikuri Tunari esittää. Olkaa hyvä. Lasketaan kortteja. 1, 2, 3, 4. Lasketaan uudestaan. 1, 2, 3, 4.